nyt jatkettiin sitten matkaa tuosta matkaparkista. Me päätettiinkin, että ei me mennäkään sitä Dishoniin tänään, vaan mennään nyt sinne puskaparkkipaikkaan suoraan, jos siellä pääsis vähän kävelee jotain reittejä. Ilmeisesti pitäisi olla jotain, niin pääsis vähän tonne luontoon käppäilemään. Tänään ei ehkä niin kuumaa ole luvattu, kun sitten taas huomisesta alkaen jotain 30, niin sit voi olla vähän lämmin lähteä tonne käveleskelee. Mut meillä ei ole tästä kuin semmonen 40 kilsan matka nyt tohon, niin mennään kattoo, että minkälainen paikka sieltä löytyisi. Joo. Tankataan täällä. Tää on aika lailla sama hintasta on kuin Suomessakin. Tää oli 1,84. Oli toi dieseli. Miksi? Kaposta on tie. Oi kauhi. Mites me tosta nyt mahutaan? Hei, täällä on joku... Kaarra oikealle. Sitten olet saapunut määränpäähäsi. No eihän me tästä nyt mahuta ennen kuin toi kuorma-auto lähtee tuolta pois. Me lähdettiin nyt kapumaan tuollaista tietä tällaiselle mäen päälle. Ajateltiin, että olisi tultu tänne puskanparkkiin, ei siis nyt just tähän. Me lähdettiin tuosta parkkipaikalta kävelee vielä. Mutta ei tosta ehkä ollutkaan niin hyvät näkymät, että kannattaisi lähteä sitä tietä tuolla matkalla. Se oli aika jyrkkää ja kivikkoista. Niin. Käydään nyt kattoo tässä, jos tässä näkyy vähän noita näkymiä kalliolta. Täällä on aika kuivaa ja hirveän kokoisia heinäsirkkoja, jotka hyppii päälle. Ihan hirveetä. Mut vau! Täältähän on aika huikeat maisemat.
Tää oli se puskaparkki, mitä me ajateltiin, että tultais tähän yöksi. Mutta ei tästä nämä näkymät ole nyt niin hienot, mitä me ajateltiin. Ja sit kun toi tie on nyt vähän tommonen, että ehkä meidän autolla pääsis, mutta ei toi nyt kaikista helpoin ole kyllä. Aika kivikkoista ja sellaista epätasasta tietä, niin en tiedä mitä nyt tehdään. No ei nyt varmaan. Katsotaan sitten joku tommonen. Katsotaan ehkä joku. Koitais vähän viiniköynnöksiä, niin joku semmonen parkki. Niin. Ei tää nyt oli ihan. Ehkä maisemat on hienot tuolla, mutta en tiedä viittikö lähteä. Tätä nyt vetää tätä muutamaa kilometriä tästä Joo, tää on. Voitais kumminkaan oikeastaan mitään maisemia. Ei. Jos noi maisemat ois ollut hienommat, niin ehkä sit ois tultu, mutta vähän tää on tällaista. No, päästiin me vähän polkujakin täällä kävelemään. Ei ihan viitti mennä tohon kylppeen. No nyt saavuttiin tähän Disonin kaupungin lähelle tämmöiselle kukkulalle, tämmöiselle puskaparkkiin. Voiko sanoa, että nyt rupeaa olemaan kyllä maisemat tässä ihan kohdillaan. Ei ole ketään muita täällä ehkä. Ainakaan vielä. Niin, ainakaan vielä. Niin. Voi olla, että tänne tietysti tulee. Nyt on kohtuu lämmin kyllä, mutta edettiin tuon markisi tuohon. Vähän tulee varjoa maisalle. Mut joo. Tuolta näkyy vähän kalliota tai tommosia, mitähän on nyt tois rinteitä tuolla. Ja tässä on ihan viininviljelysaluetta, että siinä on noita viinipensaita. Ja tuosta itse asiassa pikkusen ajettiin tuossa Disonin kaupungin Hei, mitä sä otit? ohitte, mutta täytyy sanoa, että se olikin aika reilun kokoinen toi kaupunki. Mä ajattelin, että se oli vähän pienempi, mutta se näyttäisi olevan aikamoinen. Täytyy katsoa, mitä me huomenna nyt sitten tehdään, että lähdetäänkö me sinne kiertelemään vai löydetäänkö me sieltä mistään parkkipaikkaa vai? Joo, ja siellä oli aika paljon, näytti kyllä mun mielestä ainakin toi meidän TomTomi, että ei saatu ajaa tuolla meidän autolla. Siellä oli aika paljon niitä kieltoja. Että Joo, niin oli jo alueita. Jees, mutta me tästä ruvetaan pikkuhiljaa asettautumaan tähän ja katsotaan sitten myöhemmin lisää. tehtiin päivälliseksi naudan pihviä ja kerapunaviinin. Aika hienot maisemat meillä täällä. Mä tiedän, että siinä on patonkia. Jäikö meiltä patonkia? Häh?
Voin sanoa, että tuohon en lähtis kyllä. Se istuu tuolla. Nyt lähdettiin jatkaa matkaa. Me tultiin tuolta toista kautta, nyt se ohjeistaa meitä täältä kautta. Vähän huonosti nyt näkyy, kun toi aurinko paistaa tuolta just edestäpäin, mutta ei tässä hirveä lujaa ajeta tätä tietä. No ei tässä aja henkilöautot katsoa. No ei aja niin. Tällaista irtokiveä on tässäkin kyllä, mitä oli siinä eilisessä paikassa. Tää on vielä tämmönen monttusempi kuin toi, mistä tultiin. Keskellä kauhea railo menee. Mikä siinä oli tippu? Osa jäänyt. Just. No onneksi meillä on vähän rouheimmat renkaat. No, ne on tarkoitettu maastoajoon. On. Niin kuin tää autokin on tarkoitettu maastoajoon. Mut oli kyllä ihan tosi huippupaikka toi. Oli mukava tossa viettää yötä. Se oli, mun mielestä se oli tosi rauhallinen, ei ollut mitään ääniä, mutta Pete sanoi, että se heräsi joskus 4 aikaa, että siihen oli joku auto tullut. Ja vissiin jotain nuoria kävi kai siinä tupakalla, pieni musiikin jumputus oli kuulunut. Mä en kyllä kuulu mitään. Nyt tää muuttuu jo tämmöiseksi asfalttitieksi. Mutta nyt lähdetään menee kyllä. Laskeudutaan tuolta Kukkulalta nyt alas. Katsotaan onks tää... Se oli joku oksa. Katsotaan onks tää yhtä jyrkkä kuin mitä me tultiin ylös. Siinä oli pari aika semmoista tiukkaa mutkaa ja ylämäkeä. Tää vaikuttais vähän suoremmalta. Joo, nyt alkaa tulee mutka. Tässä on se järvi. No niin onkin. Yhtään ei näe, että tuleeko tuolta autoa vai ei. Tää oli paljon easypi kuin se mitä me tultiin ylös. Niin. No katsotaan. Vai onko tää joku, että pitäisi olla joku tiketti? Ei kun siitä painetaan se. Otetaan vissiin se tiketti. Noniin, sieltä saatiin tiketti. Tultiin maksulliselle moottoritielle. Ja turvavyö. Noniin, eli jatkettiin nyt tuosta matkaparkista matkaa. Meillä on suuntana Annesi. Matkan aikana tosis tuli semmonen, että voitais mennä katsomaan Annesia ja päätettiin sieltä rannikolta sit lähteä ajamaan Ranskan läpi tänne. Meillä oli nyt matkaa vähän reilu, mitä meillä oli, 270, oliko niin paljon? 250-260 kilsaa sinne tuolta Dijonin läheltä.
Me tosissaan tuossa aamulla nyt mietittiin, että mennäänkö katsomaan Dijonin kaupunkia. Se olisi kyllä kiinnostanut, mutta parkkipaikkojen löytäminen, no ensinnäkään keskustaan me ei haluttu tällä autolla lähteä. Ja parkkipaikkoja oli aika vähän ja tuossa mitä nähtiin noita parkiksia, niin tosi monella oli niinku korkeusrajoitus, semmoinen 1,9 metriä, niin eihän meillä ole sinne mitään asiaa. Ja sitten toi lämpötila nousi nyt niin korkeaksi, on tällekin päivälle luvannut 30, niin me ei missään nimessä voida Maisaa jättää autoon. Eikä me oikein voida ottaa sitä kyllä sinne kaupungillekaan kävelee, että sehän kyllä niinku läkähtyy siellä. Niin me tehtiin se päätös, että jätetään se nyt sitten johonkin toiseen kertaan. Ja tosissaan lähdettiin nyt ajamaan sit sinne Annesia kohti. Valittiin nyt vähän nopeampi reitti, eli näitä maksullisia moottoriteitä. Katsotaan nyt, meillä nyt ei kauheasti ole käsitystä, että mitä nämä maksaa, mutta nähdään se nyt sitten. Me ollaan nyt niin paljon ajettu kuitenkin noiden pikkukylien läpi, niin päästään semmonen tunnin nopeammin sitten suunnilleen tonne perille. Me ollaan sieltä katsottu yksi campingpaikka. Katsotaan, toivottavasti päästään sinne. Me laitettiin sinne jo itse asiassa viikolla ennakkoon viestiä, että oltaisiin varattu paikkaa, mutta ne ei voinut sitä meille vahvistaa. Meidän oli tarkoitus ensin, että me oltaisiin menty jo eilen perjantaina sinne, mutta oltiin nyt sitten yksi yö enempi tuossa matkan varrella. Että katsotaan, jos päästä sinne, se olisi paras oikeastaan sijainniltaan tuonne Annesiin, ettei olisi niin kauhean pitkä matka sieltä tuonne keskustaan. Täytyy sitten keksiä jotain muuta, jos me ei sinne mahuta tai päästä, niin mutta toivotaan, että päästäisiin sinne. Tästä nyt sitten matka jatkuu. Semmonen 3 tuntia näyttää toi navigaattori. Varmaan pysähytään kyllä tässä välillä nyt sitten vähän henkäsemään. Mennään nyt Motaria A39. Tiellä A40. Vähän nousee tää moottoritie nyt. Meni korvatkin jo lukkoon.